Moikka ja oikein kiva, kun tulit mun uudelle videolle. Mulla on vaikka mitä kerrottavaa teille. Ja mä tässä videolla aion teille kertoa. Otsikoista voi jo vähän nähdä, että mitä tulevan pitää. Mutta ennen kuin mä alan kertoa teille yhtään mitään, niin mä unboxaan tämmösen kirjeen, mikä mulle on tullut. Mulle on myös tullut muitakin kirjeitä. Mutta mä en nyt avaa niitä tässä, vaan mä oon avannut ne aikaisemmin. Ui, mut mä säästin tän yhden, että mä saan avata tän sitten videolla, koska täällä oli toive, että voinko mä avata tän videolla, joten mä avaan tän videolla. Mikähän täällä olisi Disney? Onko sulla mitään tietoa? Avaimenperä. Tää on varmaan itse tehty. Teet kivoja videoita ja niitä on kiva katsoa tsemppiä. Tee Jimi, tämmöinen. Ja ihan on laminoitu. Ja, mutta mikäs tää on? Ahaa, hamahelmistä tehty Happy Huskisin tämmönen. Oho. Jikku! Jikku, tule katsomaan niistä, mikä täällä on. Aika hieno. Silloin kun mä olin pieni, niin mäkin olen tehnyt näistä hamahelmistä. Aika hieno. Mä en tiedä, että mihin mä laittaisin tässä. Kiitos Jimi. Ja mä luulen, että... Mitä Disney tekee siellä? Mä luulen, että Jimi on toivottanut mulle tsemppiä tässä ehkä kisoihin, missä me oltiin viime viikon loppuna. Me oltiin siis meidän elämän ensimmäisessä LD-koiravalikkokilpailussa, jossa me ajettiin 153 kilometriä. Ja miettikää, Daisy ja Pekka oli koko sen kisan mulla johtajakoirina. Mä oon aivan älyttömän tyytyväinen. Meidän kisasuorituksen siis koirat meni niin hienosti. Nauttikaa! Me ajettiin siis eka 65 kilometriä. Ja sitten me tultiin checkpointti-alueelle. Eli checkpointti tarkoittaa siis semmoista aluetta, missä pidetään taukokoirien kanssa. Ja siellä checkpointilla oltiin 4 tuntia. Me ajettiin sinne checkpointille siis se 65 kilometriä ja meillä meni 5 tuntia ja 12 minuuttia. Ja siinä tuli aika hyviä ohituksiakin koirille. Mä meinasin, että mä kuvaisin sen kisan niin kuin YouTube-videolle, mutta mä en kuvannut, koska mä halusin keskittyä siihen kisaan. Että mä oon 100% läsnä koirien kanssa, koska kuvaamiseen menee aina aikaa. En sitten kuvannut, vaan keskityin. Otin tietenkin videopätkiä ja kuvia siellä reissulla, mutta En sitten kuvannut kokonaista YouTube-videota. Sitten kun me päästiin sinne checkpointille, niin mä hoidin koirat nopeasti. Mä laitoin koirat pannoista siis liinoihin kiinni. Laitoin niille takit päälle, levitin heinät, otin tossut pois. Ja sit mulla on semmonen mun ite tekemä keitin, millä mä keitin koirille sitten mitä vettä, että mä sain sulatettua lihaa ja lihalla sitten ruokittua koirat. Ja siellä me oltiin 4 tuntia, mä sain koirat hoidettua, niin mä jätin koirat sinne checkpointialueelle nukkumaan ja lähdin itse sit käymään siellä semmonen mökki, mistä sai itselle kuumaa vettä. Ja tein sitten ruokaa. Itselleni mulla on semmonen turmaatin pussiruoka, minkä mä söin. Ihan super hyvää oli muuten pasta bolognese. Sitten mä menin tunniksi nukkumaan makuupussiin siihen koirien vierelle. Mä olin siis Daisyn vierellä. Daisy! Upsi Daisy! Koska Daisy tykkää, että Daisyn vierellä nukutaan, niin mä olin Daisyn vierellä. Ja mä tunnin nukuin semmoista koiraunta, että en mä nyt niinku kunnolla nukkunut sikeästi, mutta saan ainakin levättyä. Ja sitten illalla joskus 10:30, varttivälillä 11, startattiin taas kohti maalia ja yllätys yllätys. Alkoi sitten semmonen kunnon myrsky, eli tuuli ja lunta tuli. Ja se kotimatka oli siis 88 kilometriä. Meillä meni yhteensä siihen matkaan 8 tuntia ja 12 minuuttia. Ja siis mä ihmettelin, että miten hienosti koirat juoksi. Mun pitää vasta puhelimeen. Mihinkähän mä jäin oikein? Mut siis kun me ajettiin kotiin ja oli ihan hirveä myrsky ja se ura oli ihan ummes. Daisy Princessakin oli niin taitava. Siis... miettikää, mä olin 8 tuntia siinä uralla, kotimatkalla ja koirat vaan juoksi. Mä tietyn väliajoin pysähdyin snacksittämään koiria, eli mä annoin niille semmoset pienet lihanpalat tai oikeastaan paluumatkalla mä annoin aika paljon sitä ruokaa, että koirat jaksaa varmasti juosta. Me oltiin sitten aamulla vähän ennen 7 maalis, eli koko yö ajettiin. Ja oli siinä kyllä jotenkin niinku
mä en kuunnellut musiikkia, mä vaan katsoin kun koirat... Hei! Mä vaan katsoin kun koirat juoksi ja autoin niitä välillä, vähän potkuttelin. Meillä oli pari ohitustakin siinä kotimatkalla. Ja siis sit kun mä pääsin maaliin, niin mä aloin vaan itkemään. Ja mun ihana handleri Sofia, joka oli mua auttamassa siellä, niin Sofiakin alkoi itkeä siinä maalissa ja sit me vaan itkettiin ja sit me lähdettiin autolle ja purettiin koirat pois ja tuotiin sitten koirat kotiin nukkumaan ja menin itsekin nukkumaan. Ja seuraavana päivänä, tai siis samana päivänä, niin, eli sunnuntai-päivänä mä heräsin, sunnuntai, en mun muista enää. Oliko se perjantai vai? Mä voin saapua, mitä pannessa. Mä heräsin 3:30 anyways. Mikko soitti mulle, että nyt on aika herätä. Ja mä vielä Sofialle sanoin, kun me aamulla ajettiin sieltä kisapaikalta kotiin, että mä en ainakaan nuku minnekään 3 asti. Enpä. Ja sitten varmaan, ootte huomannut, me oltiin kuvaamassa YouTube-videota maailman seuratuimman YouTubettajan Mr. Beastin crewn kanssa. Elikkä ja Pekkahan varasti siitä sitten semmosen oman ruutuen. I took your glove! Okei, Dopia Nietzsche, miksi te taistelette siellä noin? Sain tuossa marraskuussa puhelun ja meitä pyydettiin mukaan tuohon videolle koirien kanssa. Ja meillähän oli semmonen juttu, että meillä oli liput Australiaan. Meidän piti lähteä Mikon kanssa Australiaan mun kaverin häihin. Ja sit kun mä kuulin ton, että meitä pyydettiin mukaan siihen videolle, niin mä ajattelin, että nämä molemmat on semmonen once in a lifetime juttu, että lähtee Australiaan häihin tai maailman kuuluisimman seuratumman YouTubettajan videolle. Ja sit mä ajattelin, että no vitsi, että kun mä oon muutenkin stressassa se Australian reissu keskellä kautta, koiria pitää treenata, asiakkaita oli varannut safareita ja näin, että ehkä tää oli nyt tämmönen viimeinen niin kuin merkki, että me perutaan se meidän Australian reissu. Ja niinhän me tehtiinkin, peruttiin se ja mentiin kuvaamaan videota. Moi, terveisiä Inarijärveltä. Tänään joulukuuta olemme Mikon kanssa. Minä, Mikko ja meidän koirat. Ja maailman kuuluisin YouTubettaja Mr. Beast on tullut ajamaan meidän koirilla. Joo. Että kamerat on asennettu rekiin valmiiksi ja nyt sit odotellaan, että kuskit tulee. Siinä on Daisy Cream Crystal Jenna, Dior Disney Teetsei Diesel Kodi. Siinä on kameroita, siellä on Mikko, Caramel Doris, Pekka, Queen ja Quintus. We're able to ride an actual dog sled. Oh, you took your glove. This is the best island. I don't know how any island's gonna beat this. Maybe one where I could feel my hands. And Carl's hands are in luck because the... Silloin kun ne kuvaukset oli, niin mä en sit siinä hetkessä mitä on kuvannut, mutta tuosta videoklipistä näitte, mikä on ruutukaappauksena tästä Mr. Beastin videolta, että mitä siellä siis tapahtui, mutta en kuvannut enkä saanut kuvata silloin, kun ne oli siellä. Ja vähän harmi, mulla ei mitään yhteiskuvaa niiden kanssa, mä unohdin pyytää. Mutta kyllä tossa videolta nyt näkee, että me oltiin siellä. Ja olihan se aika siisti juttu, että päästiin mukaan siihen. En olisi uskonut, että miten me päästään semmoiseen videoon, vai mitä Pekka? Ja Pekka sai kuuluisuutta myös siitä videolta. Aika hauskaa. Ja mulla on pari muutakin tämmöstä vähän absurdia juttua. Mä en kerro ihan kaikkea tästä videolla, mutta mä kerron mihin me ollaan seuraavaksi koirien kanssa menossa, miksi mä oon myös meikannut. Huomasitte varmaan, että mulla on meikkiä. Me ollaan myös lentokentälle. Mulle lähtee Dopi ja Crystal mukaan. Ja me mennään vastaanottamaan siis Ivaloon tulee jostain maasta ensimmäistä kertaa lento, niin me mennään vastaanottamaan koirien kanssa niitä matkustajia, jotka tulee sen lentokoneella. Miettikää mitä siis nämä tämmösiä älyttömiä juttuja, mihin meitä on nyt pyydetty mukaan. Ja tosi kiva, mä tykkään siis tehdä erilaisia juttuja, niin on kiva, että sit meitä pyydetään mukaan tommosille videoille, tommosille juttuihin.
Ja tullaan nyt vielä moikkaamaan kaikkia koiria, koska niitä te varmasti haluatte nähdä. Tässä on Diiseli. Sitten täällä on Xena. Xena! Xena Maria on täällä. Täällä kopissa on Possu. Riur! Diorki oli mulla kisoissa mukana. Siellä oli myös Diiseli. Oli Diiseli ja Possu. Possu oli hieno Possu. Ui! Sitten siellä on Queen ja Quintus. Paitsi Queen ja Quintus ei ole mun omia koiria. Tiesitte varmaan sen. Juhu! Ja täällä on Pentulan väki! Pentulan väki! Topias! Topias lähtee pian äitin kanssa lentokentälle. Topias! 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 Siinä on Disney! Te näette kyllä Disneyn äsken. Ditsellä on täällä luumaan noin koirille uudet luut tossa toisessa päivänä. Oi, oi, Disney, näytä, kun sä osaat mennä katolle. Oi, miten hienosti Disney on oppinut menemään kopikatolle. Disney on oppinut menemään kotikatolle. Topias ei osaa vielä mennä. Täällä on Kodia Cream. Kodia Creamkin oli mulle kisakoirina mukana. Kodi oli kodi. Kodi ja Cream. Hei, ei sitä mun mikrofonia saa syödä. Au! Kodi! Hei, nyt rauhoitukka. Ei, au, au, au. Kodi, rauhoitu jo. Hei, aivan, kattokaa nyt. Aivan, tulee syömään tätä mikrofonia. Cream. Upsuja. Kodi. Täällä on Doris ja Karamel. Herra Dori! Hei, mä en saa tätä ovea. Onko siellä joku luu? Karamel! Doris ja Karamelkin oli mulla kisois mukana. Täällä on jo teurastettu luu. Hei! Doris! Karamel! Karamel! Ja täällä on nyt toisella puolella Crystal, Diva ja Siiri. Crystal on muuttanut Diva ja Siirin kanssa nyt tänne. Hei, Kristalli! Pähkinäkin lähtee mun kanssa sinne lentokentälle. Pio, mun pitäis sut harjata vielä, että sä oot oikein kaunis. Ja Siiri! Miten kaunis Siiri! Katsokaa, miten kaunis! Ja Diva! Oh, pähkinällä aivastutta. Diva! Miten kaunis on Diva! Hei! Siiri! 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 Upsu! Mä saan sydän kohta. Ei vaan tää pusoa, kun mä oon pussannut koiria. Siis vitsi, miten hienosti Topias ja Crystal oli. Vau, mä oon niin yllättynyt, että Dopikin oli noin rauhallinen. Mut varmaan kun Crystal oli siellä henkisenä tukena siellä mukana, niin sitten Topiaskin oli rauhallinen. Mutta tässä tämmönen hyvin lyhyt life update, tai miksi tätä videota nyt voisi sanoa, en mä tiedä, ehkä tää oli vähän tyylissä video. Ensi viikolla mulla tulee lauantaina rahavideo, ja te ootte toivonut joskus semmoista videota, kun mä oon tehnyt tota, että paljonko on, mulla on koirien menoihin mennyt rahaa, niin tällä kertaa tulee video, että mitä meillä on koiri, niin kuin, mitä koirat on tienannut, paljonko meillä on tienattu rahaa. Tai paljonko koirat on tienannut rahaa. Niin ensi viikon video kertoo sit siitä, joten ollaan kuulolla. Tilaa mun kanava, jos sua kiinnostaa nähdä se ensi viikon video. Paina peukku tälle videolle ja me nähdään sit ensi lauantaina eteen siihen asti. Moikka!